Morjesta, Lenni. No niin, morjes. Viime lauantaina kotona Tepsi ja nyt tänään vieraissa. Minkälainen TPS odotettavissa tänään? Kyllä varmaan kova luisteleva ja kova temponen pelitiedossa. No Pardubicessa voitokas vierasryöstö takana. Minkälainen reissu oli kokonaisuuten? Ihan hauska. Se oli aika nopea käynti vaan siellä. Vähän semmoinen Kouvola-tapainen kaupunki. Et ei mikään hienoin, mutta hyvä matsi ja hyvä voitto. No sä pelasit edelliset liigaottelut viime keväänä. Miten Lenni Hämäläinen on kehittynyt pelaajana tässä välissä? Voimaa on tullut aika paljon ja sitten kyllä niin kuin kokonaisvaltaisena pelaajana on mennyt eteenpäin ja tasaisuutta tullut lisää. Ja. Teidän ketjulla kulki kyllä hyvin viime pelissä Tepsiä vastaan, mutta jatkuuko sama meno tänään? Joo, todellakin pidetään jalat liikkeellä vaan ja voitetaan kaksi kamppailut, niin näillä mennään. Hyvä tulee sitten. Kyllä. No sitten viimeinen kysymys. Oletko sukua Eepin kanssa? Hemmetti, tätähän on kysytty aika usein, mutta en oo. No sieltä tuli vielä yksi lisäkysymys. Kalle kysyy, että mikä teidän veto oli eilen? Siinä oli siis United ja Chelsea-matchi ja se päättyi sitten 2-1 ja Kalle otti voiton ja meillä oli siinä pikku joulubetsi, että piti joku jouluaiheinen homma ostaa ja Kalle sai nyt villasukat siitä sitten. Siihen on hyvä lopettaa. Kiitos. Kiitos.